Morjesta vaan pöytää. Se olisi Rike tässä ja todennäköisesti vuoden viimeinen video. On tonne suurleualle menossa ja tässä on energiajuomien kruunattu kuningas eli Rodeo. Senkin hinta on noussut vissiin 30 senttiä tässä ihan lyhyen ajan sisällä, mutta ei se mitään, niin ne nousee. Joo. Semmosta. En tiedä mitä tästä nyt taas näkyy, kun vai näkyykö yhtään mitään, mutta ei voi mitään, jos ei näy mitään. Sit ei näy mitään. Elämän suurempia filosofioita nyt alkaa mennä niilomaiseksi. Mut joo. Niinhän siinä nyt sitten kävi, että tämän vuoden vaihteen ensimmäinen silmävamma on raportoitu jo. Joku aikuinen mies oli saanut ilotulitteesta silmää ja ilmeisesti näkö lähtenyt silmästä. Että jatkan eilistä teemaa ja sanon, että ihan oikeesti nyt niin pelleily loppu nyt. Mahtaa varmaan, käytetään nyt tämmöistä lievää termiä, harmittaa, jos sulta puuttuu sormia tai näkö tai joudut hautaa tai poltat jonkun talon ja joudut siitä korvausvelvolliseksi, että maksat niitä tyyliin puolet työurastasi. Joku nuorikin, kun joutuu kuitenkin korvaamaan ne vahingot, niin se on iso pala ja, tai sitten aiheuttaa jollekin toiselle henkilölle jonkun pysyvän vamman, niin kannattaa ihan oikeesti nyt miettiä, että miten niitä ilotulitteita käyttää ja muistakaa suojalasit ja ilotulitteita ei käytetä ennen huomiskello 18 eli 31. Ei saakeli, niitä ei käytetä. Joo. Mut tota, ei tässä mitään, niin minä jatkan ajeluun nyt täällä ja oikein hyvää vuodenvaihteen odotusta. Palataan varmaan Suurleuan kanavalla livemerkeissä silleen, niin seuratkaa niitä. Niin varmaan sitten uuden vuoden puhevideo olisiko mun kanavalla seuraava ehkä tossa vuoden aloitukseksi. Mutta olkaa turvassa ja turvallisesti ja muistakaa käyttää suojalaseja ja kondomeja ja kaikkea mitä nyt juhlittekaan. Niin tota, ettei vaan sattuisi mitään. Moi moi, oon puhunut. Heippa, palataan taas.